Otetaan se pois sitten. Ota aerosuvi pois vielä. No älä sano. Anna se aero olla. Ota se tänne. Ei hiljaa. Laita veteen se haavi valmiiksi. Sinne nouseeko? Jumala. Mitä? Oh my fucking god. Mitähän ton sai? Yes. Nyt henkat menee kyllä rikki. Vittu, mitähän painaa? Joo, onks sun siinä? Joo. Punnitaan tää haavi samalle, niin joo, niin roikuttaa sitä kalaa. Paljon. 8,8. Ota 8,6. 8. Miinus tuo haavi.